olettaisin tosiaan, että tämä on naisen pääkallo. Me jätetään tämä pääkallo ja luut tähän ja vähän peittelemme. Pannaan ne tuonne samaan kohtaan, kun ne on kuitenkin samassa peräisin todennäköisesti. Tässä peittelimme tämän äsken löytämämme jäännökset ja haudan ja pidämme pienen hiljaisen hetken tässä väen kanssa. Kiitos. Tässä meidän matka jatkuu edelleen kierrosta ja täältä löytyy uusi kivi. Katri Ahokas, omaa sukua tattari, syntynyt 1853, kuollut 1937. Viljelijä Matti Niutanen, syntynyt 5.7.1858. Kuollut 9.3.1931. Kaartinen Juho, syntynyt 31.8.1874, kuollut 25.1931. Siinäkin on jätetty tuolle puolisolle toinen puoli, mutta sitten puoliso lienee kuollut evakossa. Lauri Mörsky, syntynyt 19.11.1869, kuollut 13.9.1929. Sanna, omaa sukua Kuismin, syntynyt 25.9.1874, kuolen päivää heille. Ajan jaloin. Tässä löydettiin kaatunut kivi, Jaana yrittää puhdistaa. Taikka kaadettu kivi, kuinka vaan. Riitta Mörönen, syntynyt 21.3.1874, kuollut 14.3.1939. Syntynyt 8.5.1931, kuollut 6.9.1943. Okei. Pannaan sinne kato joku kapula taakse meille. Pysy ainakin nyt niinku tuolla. Oikein niinku nojaamaan. Ihan nojalle. Niin, että pannaan niinku vähän se. Mut ja väliaikari. Ei, mutta jätetään se pystyy. Tehti pani vähän paksumaan. Jaha. Ehkä vähän tukevampi saisi. Pytäyttää. Nostettiin juuri kivi ja kiven vierestä löytyi ihan selviä kukkia. Ja Aina ja Jessi varmaan sen verran kaivaa niitä kukkia siitä esiin, että ne pääsivät kunnolla kasvamaan. Pystyykö lukemaan miten? Simo Lankinen. Syntynyt 14.6.1880, kuollut 22.1932. Loviisa Lankinen, omaa sukua Piironen, syntynyt 15.9.1880. Ja hänen äitinsä, Tauno Johannes Veijalainen, syntynyt 5.10.1915, kuollut 23.10.1930. Edith Amalia Veijalainen, oma sukua Vainio, syntynyt 26.5.1898, kuollut 1.1.1931. Vielä tonne päin. Tässä on taas yksi kaatunut kivi ja on niin iso, että tuskin me näillä välineillä saadaan sitä nostettua pystyyn, mutta yritämme parhaamme. Eli Talikka, oma sukua Lätti, syntynyt 18.12.1858.
kuollut 8.4.1935. Menee Elsa vie. Ilmeisesti sinivuokko. Jussilainen Toivo. 8.7.1912 kuollut 15.12.1933. Se on taas semmoinen isompi niin kuin kivijalka. Ne näyttäisi, että olisi tommoinen hautakivikin. Ja tässä näkyy semmoista kivijalan reunaa. En tiedä, onko, mikä tämä on. Se on niin kuin portilta tultaessa vasemmalla puolella. Suurin piirtein mummon haudan kohdalla. Tulin siitä sen kivijalan tapaisen alueen jälkeen. Oli se alue, että sitten 2-30 metriä, että ei ollut havaittavissa ainakaan niin kuin kiviä tai ristiä. Ja rupesi tulemaan paikallisten asukkaiden hautoja. Ja täältä löytyy tätä meidän väkeä. Raija ja muu väki, mikä on kultaamassa kiveä uudestaan. Siellä repus on piimäpiirakkaa. Kerkiä tai ennemmin juomaan. Mitä muuta siellä on? Tää on niin paljon, että sitä saa kyllä pois. Keitio on tuolla repun. Tää on tulitikkuja mukaan. Kerroppa Jenni, mitä nämä on? Sinivuokko. Loosippa. Ruotsiksi. Niitä on kerätty tuolla. Isot kimput on sinisenä teidän vieressä. Ota liuhtomaan. Niitä on sitten kerätty. Sitten tein tällaiseen seppeleen ja vähän hajospaikoit. Tuolla leuvassa, kun hollee purree kärpäne. Mikä tätä seppeleä on tarkoittaa? Sen olisi voinut pistää jonnekin kokonaisuudessa, mutta nyt kun tuli kolme pientä palasta, niin niitä voi siirrotella joka paikka. Tässä on hauta ja ilmeisesti jonkun lapsen hauta, kun on leikkikalukin mukana. Vierellä on penkki ja pöytä, missä saa sitten viettää muistohetki. Ihan tässä naapurissa, missä Raija ja Elsa ja Pirkko työskentelee. Tässä Tuomon kanssa ollaan matkalla Hautausmaalta Hankasjärvellä ja löydettiin tämmönen kalliokkoinen paikka. Voi olla jollekin tuttu paikka, mikä on tässä ennen meitä liikkunut. Alapuolella sinivuoko kukassa. Tässä kävellään Hankasjärven reunustaa menevää tietä pitkin. Tuomon kanssa ollaan siksi verran uteliaita. Kävellään ainakin hetken matkaa ja katsotaan, mihinkä se meidät johtaa. Niin, tässä ollaan Hankasjärven reunalla kalliolla korkeammalla kohdalla. Ja näkyy, että siinä on tällaista kivijalkaa, mutta hetken päästä käydään lähemmin tutkimassa, onko se miten.
Tämä voi olla mahtavaa. Soutuvene tuolla. Tuolla tota, mikä näkyy? Luulin ensin, että se on kivi. Ja kalliolla kasvaa erikoista keltaista kukkaa, mitä minä en ainakaan ole ennen nähnyt. Yritetään ottaa pätkä kotiakki, jossa taas uusi Karjalan laji Teeriniemen takapihalla. Talon jäännöksiä tässä järven rannalla, kun on mahtava paikka. Löydettiin tiiliä siitä ja selkeämpäinen rantaa on sitten kivijalka ja valettu betonista. Äskeisen paikan takana oli se paikka, mistä jo aiemmin puhuin, että aivan kuin olisi joku kivijalka. Niin kuin kivistä kasattu se paikka. Nyt tätä äskeistä kalliota, minkä kävin kuvaamassa. Tuomo kattelee siinä jääkauden jälkiä, kun siellä on. Täältä tullut jäädin juovat. Juovat kallio. Täällä olisi ihana viettää kesä. Kesä jos toinenkin. Kuuleeks? Tässä Tuomon kanssa seistään Hangasjärven kalliolla ja koitettiin veden lämpötilaa. Ja nyt olen 100% varma, että nyt kukkui Karjalan käki ja nyt minä olen sen kuullut. Siis kuuden aikana, onko sun kello 1:30 paikallista? Paikallista, joo. Ja paikallista aikaa 6:00. Ja tulis hakemaan meitä. Tosiaan siinä sitten ollaan. Että onko välttävä? Reilut maalaa, jotta ihminen karistuu. Että eihän se, minä olin viimeinen sit, mikä pestii puhtaaksi, mut sit jäi jo huonomman. Et mummo pesi minut vielä, että se oli vielä semmoisessa kunnossa, että äiti laittoi veet valmiiksi, niin se pesi. Ja et sillä, silloin joku Väinö syntyi, niin silloin oli niitä luonnon heiniä, mistä se, millä se hautoja teki. Ja kansi. Se oli siinä pussilla. Pannaan ne kaikki samaan pussiin, mitä sitten toverille annetaan, niin annetaan polot nollinen. Täältä päin näkyy. Kyllähän ne leviää sit, kun, jos ne kerran kasvaa. Mitä mihin? Näitä on nyt niin paljon, että näitä saa viiä muidenkin ristiin. On sinne mulla sinne
kaikki on ne likat on siellä. Täältä puuttuu se yksi emmentussi, se on vielä kääntävä. Rantua. Rantua. Ei se oikein kannata, se saattaa niin, kaatua. Niin mitä siinä nyt sitten, kuvahan se sanoo jo. Ei ole palaamassa vielä. On. Nyt ketä ne on? Niin. Mä voisin sanoa, että me on. Elsan ja Raijan kanssa maalattu tämä kivi, mummon ja papan hautakivi. 19.5.95. Raijan isän pappa. Housut ja hiihtarit vielä. Joo, niin oli. Mikähän se on sitten? Pelaa. Niin. Nyt ollaan valmiin. Kammonen Johannes syntyi 5.11.1892, kuollut 10.6.34. Ja Arre Valio syntynyt 11.5.34 ja kuollut 15.6.34. Pikku tyttö 11.5.34. Mummo hauta nyt laitettu. 95 kunto. Tässä ollaan haudan hautausmaurakan jälkeen pienellä piknikillä ja sitten jatketaan matkaa kohti Tervajärveä. Löydettiin tässä Jennin kanssa vielä kiviä. Jenni sen lukee. Emäntä Maria Sihvonen, Os Kekarainen, syntynyt kasvoja 5.5.1844 ja kuoli 1.6.1922. Emäntä Leena Sokero, Parikkalassa syntynyt 20.11.1855 ja kuoli Tervajärvellä 27.11.1929 Hirvonen. Oliko siinä syntymäaika?
En mä varma, mutta ehkä 25.14.1279 kuoli 25.1934. Jennin kanssa kuunnellaan käenkukuntaa. Saatko sä selvää, mitä lukee siitä? Joo. Muistatko se ensimmäinen on? Kuka siinä on? Antti Hirvonen, syntymäaika ei ole mainittu ja kuoli 21.7.1927. Onko toi 1.7.1927? Onko se Antti Kärkkäinen vai? On. Syntyi 18.2.1903. Kuoli 13.2.1929. Tämän ensimmäinen hautausmaa vihittiin 5.7.1925. Silloin ensimmäisenä siunattiin tähän Anna Könönen Os. Utunen, syntynyt 7.7.1945 ja kuoli 1.7.1925. Käki kukkuu vielä samalla kun Enni on mummon haudalla. Kerrottiin Jennin kanssa vielä uudestaan hautausmaata ja meitä ilmeisesti jäi ensimmäisellä kierroksella osa kivistä kuvaamatta ja jatkettiin sitä. Jos on kahteen kertaan, niin ne on kahteen kertaan. Enni vielä kävi äitinsä isovien vanhempien haudalla samalla keikalla. Siinä on jonkun portaat jäänyt paikalleen. Tässä edessä näkyy vanha Huhtervon meijeri. Siinä seinässä lukee ihan silmin luettavissa tänäkin päivänä, että mikä siinä on toiminut. 26. Siinä meni kekenin lopia, että kerran. Tässä ollaan jo Tervajärvellä ja Majurinmäellä. Majurinmäkiä nostaa terrapiilillä ylös. Vielä nämä tienkorjaustyökin kesken jalkalajat on kauan kun on ollut, että koska ne levitetään. Tästä rupeamme lähestymään Tervajärven kouluun. Maakellari on oikealla paikalla. Ollaan Raijan isän tänään perjantaina kello on 14.10. Saavumme juuri Tervajärvelle Raijan isän kotipaikalle ja Elsan kotipaikalle. Nyt jo vuonna noita kiviä, siinä oli vielä, se on korkealla, no vielä silloin, kun se
kellaa. Niin se oli siinä tuvassako sitten se hella? Ei ollut tuvassa hellaa. Niin. Tuvassa ei ollut hellaa. Mutta siinä, siinä se oli tässä, niin tässä oli hella. Kato, se oli jo sitä aikaa. Niin joo. Se on rakennettu 1900. Kun isä on ollut 3-vuotinen, kun ne tuli tänne. 96 on isä syntynyt. 86 tietenkin. Sitten se homma, kun tuossa oli ennen kuulakon. Se on jo silloin palannut silloin ensimmäisen sodan aikaa, kun se oli niin likellä tietä. Ja tässä oli se iso koiranveitsipuukka. Sitä ei tiedä sitten, että onko nämä nyt sitten vai onko ne, koska siinä on kuulemma asuttu ennen kuin se on muutettu pois. Joo, purettu, kun se oli hirsirakennus. Se ei ole selvinnyt, mitkä se on muutettu. Se oli sitten tietoakin, kun mä nyt osaisin selittää. Toivon se on, kun ne on ne suomalaiset ja tämmöisen Paavo sitten niiden kanssa, niin kun ne osaat suomea. Ne on viety vähän kauemmas, mutta kuulemma nämä kivet on nyt siellä koulun takana, että niitä on siellä kuulemma näitä kivejä. Et kun tässäkin oli, tässä oli vissiin, että yksi varvi oli niin kuin maan päällä.
kiveä. Ja tuolla oli sitten tuolta päästä, niin siellä oli varmaan 4, koska siellä oli sitten semmonen tätä korkia overreikä vielä. Joo. Sinne Kanarien alle. Että se oli niin uunin edes. Niin, tällä seinällä, koska tässä oli ikkuna. Joo. Ja niin, sitten oli, tässä oli sitten pöydän paikka. Kato, täällähän tämä kivijalka on, nämä on vaan puita. Pöydän paikka. Ja papan paikka oli aina täällä pöydässä täällä. Mm. Ja niin, niin tässä oli ikkuna. Ja sitten oli tässä ikkuna. Ja sillähän ne ohikulkijat kun kulki ja kun ne näki, se oli aika lähellä tässä se ikkuna. Näkivät tämän kivimuurin, niin kyllä toisenkin kerran niitä tuli kahtomaan sitä. Koska tää on hämäläistä, eikä karjalaista. Mutta paspa on siis syntynyt yskässä. Paspa oli syntynyt. Ei, ne oli ne kivimiehet, mitkä hakkas nämä kivet. Ne oli eri miehiä, mitkä oli tekemässä. Niin sillähän ne sitten, kun ne myöhempää teki tuota navettaa, niin ne oli samat miehet. Mistä päin oli ne kivimiehet? Ei minä sitä muista. Joo. Siihen aikaan sitä kulkijaa, niin, niin tää oli, että seinä oli tässä ja uunin päälläkin oltiin. Tässä oli penkki uunin vieressä. Ja niin, sitten väliaikana kun mentiin takaisin, niin sitten venäläiset oli pannut tähän hellan ja lankut tästä sinne piippuun, missä oli savukanavat sitten. Tiilistä se oli sitten tehty niihin lankkujen päälle. Mutta siinä ehkä oli asunut silloin 2 perhettä. Joo. Et toiset oli siinä tuvassa ja toiset oli siellä toisessa. Joo. Et kun keittiö ei mennyt oveen muuta kuin porstuan kautta. Porstuas oli aina vesisangon paikka. Sitten tässä kulmassa niin vesisaavi, kun mentiin keittiöön ja tultiin tupaan. No siellä oli joka paikassa oli sit keittiön ikkuna ja täällä seinällä oli 3 ikkunaa. Kamarin ikkuna. Kamari oli molemmissa päissä ikkuna. Ja pihaa päikin vielä. Ei silloin tarvinnut pimeitä seiniä. Entinen uunin paikka. Kesseliin ja Pärnäseen ja
Hiljaitan kallio tässä. Roiniseen ja Lankiseen ja Mykkäseen ja Sirhoseen. Ei ensimmäisellä kerralla lakasu sitä kunnolla, ne pappa oli pannut sen tekemään uusiksi. Keuvan tähän ei ole sen jälkeen tarvinnut tehdä kahta kertaa. Siinä oli silloin jo, kun tänään ovat ostaneet, niin en nyt muista nimeä, niin ne oli siis niitä muurahaisen munia kerännyt. Niin siinä oli vieläkin se jälki, kun se tervaympyrä. Että ne säkissä kantoi sen muurahaispesän siihen ja oksia sitten ympäri. Ja ne ei päässyt niitä munia viemään karkuun. Ne vei ne niihin oksien alle. Ja ne oli siitä helppo kerätä pois. Mitä niille jatkuu? Vai mihin? Mitä niille tuli? Kai ne silloinkin vei sitten apteekkiin, kun niitähän oli ihan kaiken kerätty. Mistä asti ne haki, kun se pappa aina kertoi, että kun ne teki sitä, että niillä oli se pussi selässä ja sitten ne niin naisetkin mennessä kutoi sitten. Niin, ne saattoi. Eihän se kukaan työtä tehdä. Tässä on tallin paikka. Niin, tähän on silloin, niin tähän niin on. Saattoi olla. Tallin kivi, meillä on kivet jäljellä vielä. Se on niin tässä, molemmilla puolilla. Tässä on navetta. Montako hevosta oli tallissa? Varsomiskarsina ja sitten kolme. Kolmekohan siinä oli pilttuuta. Joo. Mutta lehmiä paljonko oli? Lehmiä oli, niitä saattoi olla 18-10. Mullit sitten. Siellä oli sitten sikopahnan paikka. Navetas, niin siellä on vaan ne semmoset kapin ja tikkunat, niinhän ne melkein on navetaskin. Ja tässä oli sitten, kun oli tää paksu kivi, niin kuin nyt on kivetys ja sitten on seinä, niin joskus kun oli vihainen emakko, niin äitikin sanoi, että muu ei auttanut, kun nousta sinne sitten kivijalan päälle. Et kun ei aina ollut ovellikenä sitten, että olisi päässyt ovesta ulos. Et siellä oli väliaita kyllä, että siellä saattoi olla sitten useammanlaisia. Niin tässä oli se välikkö. Ja sitten tässä oli heinola tosiaan. No niin, tässä on nyt se. Heinola toi sitten, mutta nuo oli jo nuo omenapuut. Kaikki kohan nyt on tuo. Täällä on kuule. Niin, täällä on. Joo. On täällä elämä vielä. Sitten oli yksi omenapuu, oli sikopahnan pahimmainen ja ne oli paha. Ne oli paha. Mutta tässä oli. Tässä on niin kesäomenaa, vähän saman tyylistä kuin valkoista kuulasta. Niin tässä. Ja täällä oli kans sitten tuo keskimmäinen, oli semmoista oikein pientä omenaa. Kato, kun ne oli siemenestä kasvatettu, niin isä on ne kasvattanut, niin ne on sitten. Heti navettaa vesi. Vesikelkka oli, millä saavit oli siinä ja niillä vietti. Tämä oli kallio hakattu tämä? Niin, tässä on pohja. Niin kallio. Tämä on nimitys tällä paikalla. Likimpänä sauna. Elsa on saunan paikalla. Minä seison sauna mäellä. Äskeiseen ei ollut saunamäki, vaan saunakallio. Enni laulaa, että sen me teimme. Raunioita kierrellessä niin löydettiin tämmönen räjähtänyt ranaatti. Ja siinä alhaalla on sitten talon tämä vuorilauta ja sitten palaa ja siinä näkyy tämmönen sähköjohdon kiinnitikin.
tiedä. Saattaa olla aijassa ollut tuo. Elsa seisoo Lumivaaran ja Kurkijoen rajalla. Näin likellä Tervajärvellä oli koko Kurkijoki. Nyt seison Lumivaarassa rajavyöhykkeellä. Nyt seison Kurkijoella. Tuli pieni häiriö kansainvälisessä linkissä. Kuvaajalla jäi väärään kohtaan kamera päälle. Peskää silmänne maasilla nojassa. Se on terveellistä. Sitten hän vielä minipyssi. Niin. Kennäksen yli pyykit talvellakin tuotiin tänne. Ja, mutta kun mun mielestä se karttu on liian lyhkäinen, se oli pitempi. Niin ne huuhottiin tässä ojassa. No, kellä pyyhettä? Niin. Tultiin tuolta noin. Niin. Jessi, onko pyyhettä? Siitä kulki semmonen tuosta harjulta semmonen tienpaikka. Niillä. Ja eihän se talvella nyt tarvinnut, sit, kun se hansi on niitä kulki. Ehupulloja, miten talvisota evakkoaikana. Evakkolähdön aikana piilotettiin tähän nojaan ja sekä ennen viimeistä lähtöä niin piilotettiin mehupulluja tänne. Aina vaan mehupullujen katteleminen jatkuu. Saatais 50 vuotta vanhaa mehua. Tai ainakin ollaan parhaamme yritetty. Jees, se on niinku sokee mies. Antakaa nyt kokeilla. Muistatko mitä mehua siellä oli? Siellä oli ennen sottaa, silloin oli omenamehu. Oi, ettekää jo. Koko porukka ojan varteen nyt. Niin, silloin 44kin oli, Huhtervos oli jo mehuasema. Ja ne oli keritty sitten mehuttaa. Niin, kun me jouduttiin ennemmin lähtemään pois, niin siitä oli ollut joku sanko vai saavi sitten tuvan pöydällä. Ja tuo oli tullut jo armeijan miehiä, niin isä oli sanonut, että siitä saatte juota. Ja kun se on sanottu, että pellon aukeille ei saa olla. Joo, kun hävittäjät kerran lentää. Ne vaan lenti ylitte, ettei ne... Ne vaan lenti ylisi. Kato, kun nehän oli, jos oli näkvät mitä liikettä, niin nehän ampuu. Joo. Tuulen kaatava kuusi ja yritettiin laskea vuosirenkaita, koska on 50 vuotta kulunut. Ja mihin on tehty käpylehmiä kerätty ja aitaa tehty ja kaikkia mukavaa. Mikä tämä kallion nimi on? Kuntsin kallio. Ja pellot on... Tästä suoraan minkä... Kuvakulma on nyt pitäisi näkyä Tervajärvi, mutta puut on sen verran kasvanut, että ovat edessä tällä hetkellä. Tämä talo tässä on Kesseli, Raijan isän mummolla. Tässä Raijan isän kotipaikan uunin kiveen laitettiin tämmöinen laatta. Tiedoksi paikallisille asukkaille, kuka täällä on ja koskakin asunut. Tässä on maakellaria ja toivon kertovan mukaan sinne evakkoon lähdön alla piilotettiin sahoja ja sun muita tuonne välipohjaan. Ilmeisesti ovat siellä välipohjassa tänä päivänäkin. Saatiin Tervajärvelle vieraita.
tässä meidän... Lahdenpohjassa paikallisen sairaalan ikkunan takana. Väärin muista, niin tämä oli... Mitäs kello on tähän aikaan illasta? Vartti yli 9 paikallista aikaa. Olemme jälleen tulossa Lumivaaraan ja tällä kertaa menossa Kumolaa. Jatkamme matkaa, let's go. Hoidessamme tällä hetkellä kuvattuna Mersun kyydistä. Raija tykkää katsoa tätä videoa, kun se poppii. Siinä on kirkko Lukkovaaramäellä. Mitä on se koulu? Lumivaaran teknillinen oppilaitos. Siellä isoveli Kalevin puumerkit ovat vessan seinässä tänäkin päivänä nähtävissä. Tästä käännytään kohti Kumolaa. Jos on Liukon puutarha enää semmonen kuin oli joskus aikoina. Siinä on paikallinen sikafarmari. Eikö ne ole sikoja kaikki? Tultiin isää Ukon kotipaikalle. Savolaisen ryhmään. Tässä on sitä savolaisen ryhmää jo. Torppia pystyssä ainuttako. Paikallinen toveri. Kulottanut ja sen näkyy aurinko vastaan paistaa. Mitä me tultiin? Siinä on meidän Karjalan Mersu piiltä. Sinne Raija on mennyt jo kotiportin ohitse. On pienet huoltohommakin Mersussa menossa. Siellä on kotikuusi. Ja käkikukku. Kumolassa kukkuu keki. Tässä on velipoikien leikkipaikka. Siellä on kiikkujen paikat tallella tänäkin päivänä. Tästä jatketaan sitten kohti Laatokkaa ja äitin kotipaikkaa. Tässä on jonkunlainen mökki vielä jäljellä ja perimätiedon mukaan tarina kertoo, että se on ollut erilainen ja sitä on Venäjän poika muutellut. Siinä nyt on jonkunlainen lähtökohta, mistä meikäläisenkin juuret on lähtenyt. Ja käkikukku. Kylälampi. Vaan Tomi poika jo kalastamassa. Parruja, että meinaakohan, että on herran vaihtoehto. Pantu ovi lukkoi.
Teppo on jättänyt oman käyntikorttinsa oveen. Tuli tarina, se oli teos jatkanut. Minä asuin jossakin tuolla Liukusuolla ja tämä Roopehan kävi viisi kertaa Amerikassa. Se oli sitten lähdössä koko perheen koivin sinne Amerikkaan. Ja, mumma oli sitten mennyt sukset ristiin tuossa matkalla sitten ja mumma oli ihan lähekkiä. Ja minä olin joutunut ostamaan tänään näin. Ja, me rupesin rakentamaan ennen, se on talvisotaa uutta. Se oli hirveä. Täällä on nurkkakivekin nähtävänä tässä vielä. Ja uutta tuota. Ja sitten tuli silloin välirauhan aikana takaisin. Ja sitten tuli jossakin löytynyt tuota. Tuolla oli takaisin, mutta ei sitä koskaan saanut rakennettua sitä uutta taloa. Oikein ryssän sulla. Mennään puutarhaan. Käypäs tuomaan aukaisemassa tuo kotikaivo. Sitten ovikin ettei vedä. Kaivo. No kaivo. Roopeukko talvisota lähtiessään laittoi kissat sinne huhujen mukaan. Muun muassa on tullut tänne esiliinassa ne patruunat, se pyssynpilot. Olisi se toinen kaivo? Ilmeisesti se on tämä kaivo. Että sieltä voisi löytyä vielä täällä on vettä aika paljon. Aarteita. Täällä olisi. Tästä sitä pestiin 3 vuotta sitten naamaa. Kari asentaa siinä Roopen talon omistuskylttiä. Ja tää toverikin, missä majassa pitää kesäasuntoa se tällä hetkellä. Siinä on omistussuhteet selvillä. Tääpäs uusi ruusi. Toi palokärki rummuttaa tuolla. Palokärki rummuttelee tuolla päin. Näin aina. Mitä siinä kyltis lukee? Tällä Pajamäellä, Savolaisen ryhmässä, asui Robert Rapo perheineen syksyllä 1944. Jälkipolvi 1995. Tämä paikan nimi, tämä Pajamäki on tullut siitä, että tuo Kalle on saanut vissiin viime kesän aikana sen Ollilta tietoa, tämä paikan nimi. No joo. Se on niin tuore tapa. Tämä nimi on vanha, mutta tieto on tullut. Tieto on niinku uusi. No niin, kaikki on pyydetty ottamaan sitten muki. Tälle pakalle mukaan. Mun mielestä ne on lähinnä talon nimi. Oma muki. Miettikallio, niin se voisi olla talo tai sitten... Onko se on tuolla... Ei, että oma muki. Lämmen tuolla tuolla. No niin, oma muki. Minun on täällä nyt vanhemmalle ensin. Täällä on niin paljon täällä. Joo. Muistatko? Mulla on 22 vuotta sitten.
Nyt on sitten vettä puutaimeen. Hyvä kysymys. Äiti morjata. Joo joo. Mutta sitten teillä on lakka, minkä mä lähdin. Mä lähdin Oominen tansseihin ja sitten mä kävin, pääsin putkalla sitten tuolla maalaarissa. Sain sakot sitten ja tuota, pääsin moottoripyörällä kaksi päivää, meitä meni vissiin tuonne, niinkö me Oominen. Eikö? Joo. Ei. Mä olen 22 vuotta oltu rajoitas yhdessä. Tänä päivänä. Sen kunnia. Tarjalla. Huomio. Tai Raija huomio. Tää on vasta ne alkukymmenet, se on pentelukymmenet sitten. Harjoitukset. Onko päivälle? Päivälle. Tunnelma. Mitä nyt kelloaika voi olla? No, kelloaika on jos 8 on alkanut, niin ihan 9 vielä. Niin, mutta se olisi putkassa. Niin, sillä mä sanoin, että nyt ihan 9 varmaan. Olisi niin kuin ennen vai jälkeen? Niin mä pääsin vaan putkaan. Ovelle, mutta se voi olla sisällä. Mutta sen jälkeen mä en oo saanut sakkoja. Muuta kuin salakuljetuksessa. Niin. Niin, no, se on eri juttu. On eri juttu. Me saatiin tänään otossa. Niin kun se kuski sai sen sakkovahin sitten, niin sitten se ei oo saanut sakkoja. Kuski sai. Kuski sai. Me tultiin. Älä tuohan. 40 oli liikaa. 10 kilometriä. Kato siinä. Sehän on se tarkastelun paikka. Eli se tulee Elisen vaaralta. Siinä on, kun tullaan, niin se muuttuu 40-10 kilometriä siitä. Vähän 20-30 kilometriä ennen sitä tarkastusasiaa. Saatiin sakot siihen. Arva kuinka paljon? Jotain aivan mielenkiintoista. Se on varmaan joku 600 000. Lakka petäjä. Ja niin. Isän kertoman mukaan, niin tässä on heidän aikanaan ollut, niin kuin näkyy, niin kiikku, sellainen narukeinu ja tuota, mä en tiedä, nämä naulat on vissiin myöhemmältä ajalta, mutta tässä niin selvästi näkyy noin, eli puukin on hyvin vanha, mutta näkyy myös se käyttö tässä, siinä on pitkään käytetty keinunna tuota oksaa. Täällä on Kalevi ja Jokki aikoinaan keinun. Liakkunut. Ja tosiaan Tomi sanoi lakkapetäjältä puun nimi. Että ollut lähellä palaa tänä kesänä vai edelliskesänä, koska lienee, mutta ei ole tuli tarttunut. Siinä on paikalliset kulottajat ollut tälläkin mäellä asialla. Asiantuntijat. Isän mukaan Matti Rapo, joka asui tuolla, niin hänellä oli tässä semmoinen pieni kevätperunamaa. Tässä tuli semmoista pienellä alueella kasvatettua perunaa. Aikaista perunaa. Minun Seppo ja Tuomo juurillansa. Tässä asui Rapon Matti ja kuulemma Lumivaaran kirkolla kioskin pitäjänäkin. Ilmeisesti sama kioski, mistä Flinkmanin Väinö on jutellut. Että siellä se pyörä, uusi pyörä, mikä oli saatu, niin kaadettiin kuorma-autolla. Ja Väinö pelkäsi sitten, että mitä tapahtuu, kun menee kotiin. Ja, että kun miehellä oli oikeat selitykset, niin ei tapahtunut mitään. Tässä on kylälampi. Saaristossa mennään Saatokan rantaan. Siinä on Roope Pukon Amerikan Roopen asunto. Täällä on isä asunut ja äiti. Mahtavan katajan vierellä. Kuinka korkeaksi arvioit? Pitemmäksi kuin Tuomo. On. Tässä on näkymä isän kodin viereltä, kallioilta. Tämä on joku Ihalajoen jatke, mikä tässä näkyy. Tämä vesi. Siellä on paikallisia kulotuksia. Lumvuora. Tuolla näkyy Lumivaaran kirkon tornia pikkusen. Ja äitin kertomaan mukaan sitä isän kotipaikalta, missä ne asu, niin oli hyvä näköala siihen aikaan Lumivaaran kirkolle. Ja aina seurasi, kuinka luukkuja aukastiin ja
näki aina siitä, että onko mies vai nainen kuollut ja kuinka kelloja soitettiin. Ja nyt on tällä päivänä jo puut niin pitkällä, että ei näy enää tornia sillä lailla kuin ennen. Tässä on näkymää tältä mäeltä isän kotia. Ja käki kukkuu meille kunnioittavasti. Kello on nyt tänä 19.5.95 21.10 Suomen aikaa. Lumivaarassa kaikki hyvin, jälkipolvi jaksaa hyvin. Kuva vähemmän tuolla vanhoja kuusia. Näittenkin kuusien yli on varmasti pommikoneet lentäneet. En osaisi kertoa tarinansa niin kuin tämä käkikin. Käki on nuori, mutta Karjalan käki. Olemme kylälammen rannalla ja paikallinen kalastaja lähti kotia saaliinsa kanssa. Tämmöinen näköala on ollut isän ikkunasta aikoina. Tuolla on talo, joo. Asuuko tuolla? Joo, joo. Kylälammella tavattiin paikallisia kavereita ja vien kädestä tervehdin. Onko paljon kalaa tuolla? Paljon kalaa. Ryba. Rybaitsi on tää. Tässä poja kuolema asuvat. Likellä isä. Että meidän vanhemmat on asunut tällä alueella. Jaha. Vähällä sadella. Niin. Meidän maama tuolla. Tam dalsi. Joo. Isä. Mikä se on silloin? Mä kysyn mukaan. Ja maama on. Maama sujuut. Mä katson, että vanhemmat. Vot siis, eh? Mutta tätä huta? Maama. Ei minä maama. No jätä. Mä sanon, että vanhemmat on syntynyt täällä. Joo. Tää on syntyä. Atam. Вот они это. Хутор вот этот. Да, хутор. Хутор. Родители. Täällä. Родители, да. Только тänne. Родители вон. Родители вот живут наши. Родители. Родиться. Да. Мама on äiti. Мама. Tomi ja Raijakin saapuu. Paikalle käy kättelemässä pojat. Василий. Raija. Валерий. Raija у него жена. Raija Rapo. Жена Raija. Siellä on taistuja. Ota mutki. No en mä tiedä mitä. No varmaan tulla. Nahoto. Mutta pitääkö me jatkaa matkaa, tässä tulee yö muuten. Guljaat. Eivätkö poikaisa sampumaan vehjettä, kun video pyörii koko ajan. Tässä nämä paikalliset Karjalan kikkailijat kävelevät isän kotoa kohti äidin kotia. Ja ne Raija ja Seppo menee edellä. Osa porukasta lähti jo Mersulla kohti Lahden pohjaa. Sitten koivujen takana näkyy linnamäki. Juurella äidin
koti sijaitsee. Siellä on suokkaan ainoa koti. Muuta väkkeä. Kello on 22:05 ja saavuttiin Lemettilän ryhmään äitin kotipaikalle. Tässä siintää laatokka. Tästä alkaa Linnavuori. Äitin tarinan mukaan äiti on pikkutyttönä naapuripojan kanssa kiivennyt Linnavuorelle. Ja ylös ovat päässeet, mutta eivät enää alas, niin isä Antti on joutunut köydellä laskemaan nämä hurjapäät alas. Äiti on myös kertonut tarinan, että hän ei ollut huonompi kuin kylän pojat, että isä osti housut ja pojat syppi mäkeä ja äiti myös mukaan, että meidän äiti on paikallinen Matti Nykänen. Tässä on sitten näkymään isän kotiin päin. Linnut laulaa. Tarkoitus on vielä tänä iltana vallottaa Linnanmäkikin. No se meidän valotna kerkee ennen meitä hakemaan. Täällä on semmoisia kumpareita, missä on talon paikkoja. Lähestyn paikkaa, mistä pääsee äitin kotialueelle. Sanotaanko, tämäkin on eräänlainen kotiportti. Täällä on jo Tomi ja Seppo ja Raija katsomassa talon paikkoja. Missä nyt seison, niin on ilmeisesti äitin kotipaikka. Seppo huutaa, että täältä löytyy. Ja mitä löytyy? Seppo löysi kiveen. Onko sillä marjapuska? Tästä on ollut tonne päin ja tonne päin. Onko se marjapuska sun takana? Se on joku taikina marjapuska. Ehkä on marjapuska, mutta... Ei ole oikea marjapuska. Paikka on lähikotain oikea ja siellä on laatokko. Mitä on laatokko ollut 50 vuotta sitten, niin on ollut likempänä. On paikallista asutusta. Tarkoitus on tähänkin paikkaan laittaa laatta tästä meidän käynnistä ja äitin